aikaa Brysselin Grand Placella, monien mielestä maailman kauneimmalla aukiolla, jota reunustavat toinen toistaan komeammat rakennukset, tässä lähes 100 metriä korkeine torneineen, keskiaikainen kaupungin talo. Aukion ympärillä nousevat myös mahtavien kiltojen rakennukset kuin suoraan satukirjan sivuilta. Latvian pääkaupunki Riga on tänä vuonna yössä välkkyvän jättikokoisen joulukuusen lahjoittaja. Valo- ja musiikkinäytös kestää varttitunnin ja sitä esitetään joka ilta, ensin puolen tunnin ja sitten tunnin välein ilta myöhään asti. C'est quelque chose, ça fait la magie. Ah oui, c'est la plus belle place du monde, comme on dit. Hein? That's Brussels. That's Brussels. Myös jättikokoinen seimi on asetettu aukiolle oikeiden lampaiden vahtiessa, takana Brabanin kreivien palatsin valonäytöksessä välkkyvä julkisivu sekä aikoinaan mahtavien kiltojen rakennukset. Joka joulun aika brysseliläisiä hemmotellaan näin hienolla näytöksellä, mutta tänne kannattaa tulla taas uudelleen, sillä täällä järjestetään peräti joulutanssiaiset.